Musta tuli tämän vuoden alussa level 30, elikkä jee, upeeta, mahtavaa. Ja mä pääsin valitsemaan mun level 30 talentin, niin kuin kaikki ihmiset pääsee valitsemaan level 30 talentin sen ikäisenä. Ja tiedättekö, se oli niin älyttömän hankalaa. Siis oikeesti kattokaa näitä vaihtoehtoja tässä mun edessä. Niin kuin oikeesti. Se, että mä en olisi ikinä väsynyt, voisin syödä loputtomasti sipsejä ja voisin laskea päässäni ihan mitä tahansa. Ne on oikeasti ihan mahdottomia. Kuka voi valita tollaisten välillä? No niin kuin oikeasti kaikki maailman parhaita talentteja. Ja noista pitäisi ottaa yksi. Tästä ei tule yhtään mitään. No okei, mun level 30 juhlat ei ollut ihan tässä kuukauden sisään, eli mä oon tässä saanut niinku pohtia hetken aikaa, ja kyllä mun täytyy sanoa, että niinku, jos ei olisi ikinä enää väsynyt, se olisi ihanaa, voisi tehdä niin paljon juttuja elämässä oikeasti. Sen mä valitsisin, vaikka se on ehkä vähän tämmönen, niinku, tiettekö, helppo valinta, ja ei välttämättä niinku, silloin kaikkein paras näistä, niinku, jos miettii metaa tai ylipäätään sitä, että miten noi skaalaa noi talentit. Mutta ootteko oikeasti miettinyt sitä, koska mä oon, että jos elämässä saisi aina kun täyttää vuosia yhden talentin, minkä voisi käyttää ihan millä tahansa tavalla. Esimerkiksi level 6 voisi valita, että ottaako ultin vai säästäisikö sitä vasta niin kuin 7-vuotiaaksi. Tärkeitä kysymyksiä, todellakin. Riippuu siitä, mitä sä pelaat. Tai jos elämä olisi ylipäätään semmoinen, tiettekö, Final Fantasy valtava talenttipuu, mistä saisi lähteä ihan mihin tahansa suuntaan ja päätyy ihan mihin tahansa. Ja sitä mä oon aina miettinyt, että kuinka erilaista olisi, jos elämässä olisi oikeasti tollaisia talentteja, että millaista olisi suhtautua omiin unelmiinsa, haaveisiin, jos tietäisi, että nyt kun mä laitan riittävästi talentteja tohon ja tohon, niin mä varmasti pääsen ja voin sitten lopulta ottaa ton kultaisen talentin sieltä lopusta. Se olisi ihan mahtavaa, että voisi oikeasti tietää, että kun mun panostan riittävästi, niin mä pystyn saavuttaa ihan mitä tahansa. Ja se on hauskaa, koska meille kyllä sanotaan noin. Mutta jos se talenttipuu olisi oikeasti sun edessä, niin se voisi sieltä käydä klikkaamassa aina vuoden välein, että ton mä haluan, niin olisihan se ihan eri juttu mennä asioita päin, vaikka niissä kestäisikin 10 vuotta. Ja jos tämän ajatuksen veisi jotenkin käytännön tasolle, hypoteettisesti tietysti, niin mun elämän talenttipuuhan voisi näyttää esimerkiksi tällaiselta. Mun elämän kultaiset talentithan on seikkailu, innostus ja uteliaisuus. Eli kaikki, mitä oon tehnyt elämässä, on mahdollistanut sen, että mä oon saanut otettua ne kultaiset talentit itselleni. Ihan eka talentti, minkä mä otin, oli ihmisiin tutustuminen. Ja sitten tonne seikkailun suuntaan on laittanut 3 pistettä pelaamiseen ja tietty 3 pistettä pro-pelaamiseen Paragonin aikana. Innostus on varmaan mun kaikkein tärkein kultainen talentti. Sitä varten on laittanut 3 pistettä liikuntaa. Ja sitten on noin huomaavaisuus ja sosiaalisuus, mihin noin mun aseen, viime lisäri, mihin myös mun relikit menee. Erittäin hyvät relikit. Sitten vikana on uteliaisuus. Mä oon panostanut aina elämässäni tosi paljon kouluun. Mä oon ihan sikana tykännyt aina opetella uusia asioita. Eli ei ole yhtään ihmeellistä, että mulla on 3 pistettä opiskelussa. Ja sit mä tietty oon rakastanut kehitellä tällaisia uusenlaisia teorioita. Vähän niin kuin tää ajatus elämän talenteista. Eli mulla on 3 pistettä myös teorioissa, tämmöisissä oudoissa teorioista. Sitten vikana tässä mulla on sellainen kuin tunnekyky. Mä oon aina yrittänyt opetella ymmärtää ihmisiä mun ympärillä ja toimimaan sillä, että niillä olisi mahdollisimman hyvä olla. Ja jotenkin toivoisin, että voispa laittaa vielä lisää pisteitä tähän talenttiin, koska se on niin hirveän tärkeä kaikessa, mitä mä teen. Et ehkä toi seuraava piste, mikä mulla on tossa auki, olisi jotain semmoista niin kuin ihmisten lukeminen tai ihmisten ymmärtäminen tai joku syvälle sielun näkeminen. En mä tiedä. Mutta paljonhan tässä on vielä kaiken näköistä otettavaa. Ja sitten tulee noi Paragon-talentit. Tietenkin en mä haluaisi, että mulla olisi niinku elämästä Paragon-talentteja. Sitten kun olisi päässyt maksimilevelle, niin vaan niinku laittaa siihen sitä samaa joka vuosi kerta toisensa jälkeen. Ei se tuntuisi hyvällä. Mä haluaisin, että siinä kohtaa, kun mä oon tavallaan saavuttanut kaiken, niin sitten tulisi mun elämän pelin kehittäjä ja olisi sillä, että nyt se on kaikki uusiksi. Me resetataan tää, me tehdään uusi patchi, uutta kontenttia sun elämään ja nyt
kaikki muuttuu aivan totaalisesti. Unoha se, mitä sä oot tehnyt tähän asti. Nyt tulee täysin uudet talenttipuut, täysin uudet aseet, täysin uudet kaikki jutut. Tästä lähtee. Ja nyt voit ruveta taas laittaa uusia pisteitä. Se olisi aivan ihanaa. Ja niin kuin tuossa nähtiin aiemmin, niin joo, mä oon ehkä ottanut tiettyjä talentteja tässä viimeisten vuosien aikana. Tai niin on helppo kertoa tarinaa elämästä. Mun mielestä olisi tosi hauskaa, jos vois vaan mennä jonnekin työhaastatteluun ja olla sillä, että otin tuossa esiintymistalentin ja vähän tuollaisen matemaattisen päättelykyvyn talentteja. Ja sitten ihmiset vois olla sellainen, joo, tosi hyvä valinta, että kyllä oot maksanut kyllä tosi hyvin tuon sun uras. Mutta joo, tällainen ajatus, vitsi, pitäisi oikeasti ruveta varmaan käyttää tätä omaa talenttipuuta, tästä voisi vaan lähettää sen CV:nä. Tai laittaa sit kuvaa jonnekin Facebookiin, ja kaikki olisi sillä, että no niin okei, ton tyylinen ihminen, sen on. Mut hei, millaisia talenttivalintoja te olette tehneet teidän elämässä viime vuosina? Olisi tosi hauska kuulla, kertokaa. Toivottavasti tykkäsit tästä mun videosta, vähän hulluja ajatuksia, aion ajatella näitä teille jatkossakin. Toivottavasti nautit ja hei, mieti sun seuraavaa talenttivalintaa. Mitä se voisi olla? Mitä ihmeellistä? Mitä sä oot aina halunnut tehdä 10 vuoden päästä? Voisiko se olla sun kultainen talentti, lohikäärme talentti? Ja mitä se vaatii, että sä pääset sinne?